niin hän ampui sen muonituskeskuksen kattoon. Niin sitä vaan mietin, että eisikö mitään jarrusia kisselyssä olla. Mullahan oli ihan hirveä. Mä väittäisin, että kaikki armeijan käyneet, ja vaikka et ois edes armeijaa käynyt, niin sä oot kuullut sen storin jarrusta. Tarinan mukaan, tää on ihan ehkä, oisko jopa kaikkein klassisin inttilegenda. Kiisseliin laitetaan jarrua, eli siis jotain mystistä ainetta, jota syötetään varusmiehille ja naisille, ettei niillä nyt ihan liikaa pyörisi ne seksihommelit siellä mielessä. Eli että se jotenkin vähentää tällaista ajattelua ja seksuaalista halukkuutta. Ja esimerkiksi kiisseli sanotaan intissä jarruksi. Ja sitten yhden version mukaan, niin sen jälkeen kun naiset saivat myöskin astua varusmiespalvelukseen, niin tätä jarrun määrää moninkertaistettiin. Kun sit siellä tietysti pyörii kasarinialueella myöskin naisia, niin sehän on meille miehille ihan liikaa. Tähän intti ja seksi aihepiiriin, niin ihan klassinen juttuhan on. Oot ehkä kuullut siitä Granaatin heitin komppanian ukkelista, joka oli sitten vierailupäivänä saanut tyttöystävän käymään. Kun siinä nyt sitten usein ollaan se pari viikkoa oltu Gineksessä, niin hei. Siinähän tuli semmonen fiilis, että voisi mennä vähän niinku sen tyttöystävän kanssa. Kävi niin, että tää ukko jäi siitä rysän päältä kiinni. Mut koska hänellä oli rynnäkkökivääri selässä, niin hän sai 3 kuntsaria. Miettikää nyt itekin. Ihan kuin KRH-jätkät sais ylipäätään naista. No ei vaan, ei saa nyt suuttua, jos siellä on granaatinheitin komppania ukkoja. Mä muistan omilta intti-vuosilta, niin mä olin Santahaminas 9899. Ja yksi mun armeijakaveri, käytetään nyt vaikka koodinimeä Ville. Hänellä oli tyttöystävä käymässä, ja Santahaminassa, jotka on käynyt Helsingissä, tietää. Siellä on ne taistelualueet, ne sellaiset hiekka, ei nyt hiekka dyynejä, mutta ne hiekka tavallaan sellaiset mestat, missä sitten tetsataa varusteiden kanssa ja muuta, niin ainakin Ville väitti, että oli käynyt siellä hiekkamontulla vähän paikkoja näyttämässä tyttöystävälle. Että onhan näitä nyt varmaan oikeasti vierailupäivänä tapahtunut, mutta rynkky selässä, kuntsari, come on! Sitten, ihan klassikkojahan on tietenkin skapparit, jotka on ylenemiskiellossa. Mä oon aika monelta kaverilta ihan ympäri Suomea, missä on armeijan käynyt, kuullut, kuinka aina varuskunta-alueella on yksi skappari. Miksi on aina yksi ainoa skappari, joka on ylenemiskiellossa, koska se on niin hullu. Se on ihan hullu. Ja eikä siinä, onhan niitä ihan hulluja skappareita. Mä väittäisin, että armeija kantahenkilökunnasta kyllä siis 95% on tervejärkistä fiksua porukkaa, mutta siellä on totta kai myös niitä sotahulluja tai muuten vaan tyyppejä, jotka on vähän pimpom. Mutta niitähän on tietysti yhteiskunnassa ihan joka postilla. Mä muistan Santahaminasta. Oli tällainen henkilö kuin Kapteeni Järvi. Kyllä, legendat liikkuivat hänestä jo siltä ajalta, kun hän oli yliluutnantti Järvi. Eli se ei sitten vissiin ollut siinä ylenemiskielossa. Tai ainakin se oli kapteeniksi ylentynyt. Sen mä tiedän, että Järvi oli kapteeni, koska mä oon itse kohdannut äijän. Se oli tiukka äijä. Virka-aputarkastuksessa joskus, mä olin silloin muistaakseni, mä olin kersantti, ja mä johdin sitten sen virka-apuporukan Kapteeni Järven virka-aputarkastukseen. Se oli vielä lauantai-iltapäivä, ja huono sää, seistiin siellä, ja sä tiedät, kun virka-aputarkastuksessa sitten käydään niitä tavaroita läpi, niin mä muistan, että se oli ylivoimaisesti tiukin virka-aputarkastus, missä mä oon ikinä ollut. Mutta sitten tää legenda. Itse asiassa parikin legendaa mä muistan. Toinen on se, että Santahaminan muonituskeskus, eli se ruokala, missä syödään nyt sitä jarrua ja hernekeittoa ja kaikkia niitä muitakin ruokia. Siellä sitten silloinen yliluutnantti Järvi oli pitämässä kuria ja järjestystä, ja kun sitä ei tullut, niin hän ampui sen muonituskeskuksen kattoon käsiaseella. Ja tämän tarinan mä oon kuullut monesta eri suusta. Samoin sen, että olisiko silloinkin ollut vielä yliluutnantti Järvi, juoksutti alokkaat mereen Santahaminassa, ja koska lomapuvut olivat märkiä, alokkaat eivät koskaan päässeet lomalle. Okei. Ehkä se Järvi on voinut sitä asettaan hipelöidä siellä muonituskeskuksella, mutta eihän se nyt oikeesti oo kattoon ampunut. Ja kyllä mä sanon, että toi juoksuttaminen lomapuku päällä mereen,
kyllä siinäkin on pikkusen hei värikynää käytetty. Muuten vielä noista skappareista, pitäisköhän mun kertoa tätä? Tää liittyy vähän noihin naisiinkin, mistä mä äsken puhuin. No, mähän olin siis tosiaan intissä silleen, että muutama vuotta aiemmin ylipäätään naiset oli päässyt armeijaan. Se oli muistaakseni 95, kun tuli tää juttu, että naisetkin voivat armeijaan liittyä. Mitä mieltä sä muuten oot? Pitäisikö naisillakin olla pakollinen asepalvelus, vai onko tää ihan jees, että naiset saa halutessaan liittyä inttiin? Se nyt on mun mielestä ainakin ihan typerää, että naiset ei edes sais liittyä inttiin. Siinä on tasa-arvo kaukana. Mut pitäisikö sun mielestä naisilla olla yleinen asevelvollisuus, vai onko tää hyvä systeemi? Et saa mennä, jos itse haluaa. Mä en ainakaan mun omia tyttäriä missään nimessä oo pakottamassa armeijaa tietenkään. He saa itse valita. No joo, mut se story. Niin oli ylikersantti nainen, ei nyt mitenkään erityisesti ollut kiinnittänyt huomiota, mutta siinä kun sitten päivästä toiseen palvelusta käytiin, tää oli itse asiassa just ennen ekaa lomaa, eli oli oltu sitten se vajaa 2 viikkoa kiinni, sä rupeat katsoa sitä ylikersantti naista silleen, tervehdys, tossahan on ihan hyvännäköinen mimmi, etkä ollut sitä viikkoa aikaisemmin ollenkaan huomannut. Niin sitä vaan mietin, että ei siinä mitään jarrusikisselyssä ollut. Mullahan oli ihan hirveä. Muuten tuli mieleen myöskin sellainen, että meidän aliupseerikoulusta yksi mun kaveri, se oli tavallaan ylenemiskielossa tai sitä ei ylennetty, koska siis jotain se oli tehnyt väärin, rikkonut sääntöjä ihan siinä aliupseerikoulun loppumetreillä. Ja siitä johtuen se muuten tuli aliupseerikoulusta korpraalina. Kelaa! Käyt aukin! Otat kaiken sen paskan, sit sä meet sinne omaan komppaniaan takaisin, tulee uudet alokkaat, ja sulla on korpijämät. Vaikka sä oot käynyt sen saman aukin kuin ne muut aliupseerit. Mua ois pikkasen syönyt. No mutta kyllä se siitä sitten yleni alikersantiksi jossain vaiheessa. No kukas sieltä tulee? Terve Pipsa. Tää on Mittelspitz. On sinä olet Mittelspitz. Pipsa ei pärjää sintis päivääkään. Lähetäks kohta? Koirallehän tämmöset kohta-tyyppiset komennot on vähän. Mä tein tämän videon loppuun. Niin sit on vielä tietenkin nämä urheilulegendat. Hei, kuinka moni on kuullut sen storin, että tässä komppaniassa Cooperin ennätys on niin ja niin paljon? Mun mielestä meillä se tarina meni jotenkin niin, että Cooperin ennätys Santahaminassa oli kai joskus joku urheilukomppania. Oliko se nyt sit tyyli Lasse Vireen, joka oli juossut Cooperin testissä 4500? 12 minuuttia 4500. Joo. Okei. No Lasse Vireen oli huippujuoksija, olympiakultaa, kaikkea. Ton mä vielä jotenkin ehkä voin ottaa. Mut mun mielestä se vielä uskomattomampi läppä on, tää ei ollut tietenkään tapahtunut Santahaminassa, mut et Matti Nykänen, eli legendaarinen olympiavoittaja, Kälkärissä 3 kultamitalia. No sitten me kunnostautunut vähän muissa hommissa. Niin mulle on ainakin ihan kirkkain silmin sanottu, että Matti Nykänen hyppäsi tasajalkaa intissä yläsängylle. Siis niin kuin silleen, että se oli jaloillaan siellä yläsängyllä. Come on nyt oikeesti, jos sä nyt mietit kuinka korkea on armeijan se kerrossänky. Ja Nykänen vaikka kuinka on ponnistusvoimaa, eihän se nyt sinne yläsängylle hyppää tasajalkaa. Plus, että siinä tuu niinku kattokin jo vastaan. Ja onhan näitä tietysti paljon muitakin. Itse asiassa, sä voisit kirjoittaa tohon alle niitä inttilegendoja, tornihuhuja, joita sä olet kuullut. Näitä on hauska sitten muidenkin naureskella. Ja jos nyt just oot intissä ja katot tätä videoa, niin tsemppii äijät ja mimmit sinne armeijaa. Voi tuntua jossain kohtaa raskaalta, mutta oikeesti sit loppujen lopuksi se oli aika hauskaa aikaa. Jos tää video maistuu, niin pistä ihmeessä peukkuu. Ja kiitos muuten kaikille tilaajille. Taas tullut mukavasti lisää tilaajia tälle kanavalle. Kyllä se kuulkaa 20 000 tilaajaa. Se menee rikki tän kevään aikana. Maaliskuuhun mennessä. Maaliskuun aikana viimeistään. Eks niin? Pistetään toi parikymppiä rikki. Hyvää viikonloppua. Jos oot viikonloppu vapaalla, niin vielä parempaa viikonloppua.